Very good morning from Finland, dearest friends. Oikein hyvää huomenta jälleen. And welcome into our Ask project and today's meditation, the reappearance of the Christ and its preparations. Toivotamme sydämellisesti tervetulleeksi taas kaikki Ask-projektiimme ja tämän aamuisen mietiskelyyn Kristuksen jälleen tulemisen puolesta ja sen valmistelujen puolesta. Always we read something before we start the meditation, and again from the book Reappearance of the Christ, and it's from page 55 here and there, because I am taking, before going forward, I am just reading some things and emphasizing some things before taking the new text. Ja nyt sivulta 55 sieltä täältä otan muutamia lainauksia ennen kuin menemme tuohon ihan uuteen tekstiin. And this is coming from the chapter 3, World Expectancy. Ja tämä tulee luvusta 3, maailman odotus. Christ does not come as the omnipotent God of man's ignorant creation. Kristus ei tule ihmisen tietämättömyyden luomana kaikkivoipana Jumalana, but as the Christ, the founder of the kingdom of God on earth. Mutta Kristuksena, joka perusti Jumalan valtakunnan maan päälle. To complete the work he started, ja tulee täydellistämään työn, jonka hän aloitti, and again to demonstrate divinity in far more difficult circumstances, ja ilmentämään jälleen jumaluutta paljon vaikeammissa olosuhteissa. The second aspect of divinity is called Vishnu. Toista jumalallisuuden aspektia kutsutaan Vishnuksi. And he has these cycles of many incarnations. Ja hänellä on tämä sykli, jossa on monta inkarnaatiota. There are some traditions which are telling about 10 incarnations. On traditioita, joissa puhutaan 10 inkarnaatiosta. There are some references which are telling about 12. Toiset taas puhuvat 12. And then there are even more than these, ja sitten taas enemmän kuin nämä. But the key point is that when the world or humanity has descended too far into the darkness and too far into selfishness. Mutta avainasia on se, että kun ihmiskunta on laskeutunut liian kauaksi pimeyteen ja liian kauaksi jumalallisuudesta ja itsekkyyteen, then Vishnu again incarnate itself. And Christ is the aspect of Vishnu. Ja sen tähden Vishnu uudelleen inkarnoituu ja Kristus on yksi tämän aspekteista. And to the book again. He comes to correct the mistakes and the misinterpretations of those who have dared to interpret his simple words in terms of their own ignorance. Hän tulee korjaamaan niiden virheet ja väärin tulkinnat, jotka ovat uskaltaneet tulkita väärin hänen yksinkertaiset sanansa. And to recognize those whose faithful service has made his return possible. Ja tunnistamaan ne, joiden uskollinen palvelu on tehnyt hänen paluunsa mahdolliseksi. He too is facing a major test. Häntäkin odottaa suuri koe. Preparatory to a great initiation, joka on valmistautumista suureen vihkimykseen. We are talking here about the 7th initiation. Me puhumme tässä yhteydessä 7. vihkimyksestä. And when he has passed the test and fulfilled his task, he will pass to a still more exalted position in the Father's house. Ja kun hän on läpäissyt kokeen ja täyttänyt tehtävänsä, hän siirtyy vieläkin korkeampaan asemaan Isän kodissa. Or to some distant place of service where only the most exalted can follow him. Tai johonkin kaukaiseen palvelun paikkaan, jonne vain kaikkein ylhäisimmät voivat häntä seurata.
His present position will then be taken by the one whom he has prepared and trained. Hänen nykyisen asemansa ottaa silloin haltuunsa se, jota hän on siihen valmistanut ja kouluttanut. And we talk about Master Kutumi. Tässä yhteydessä puhumme mestari Kutumista. But before all this can happen, he must again enter the public arena. Mutta ennen kuin tämä voi tapahtua, hänen on jälleen astuttava julkisuuteen. Play his part in world affairs and prove the scope of his mission. Hänen on esitettävä osansa maailman tapahtumissa ja osoitettava tehtävänsä puitteet. He will gather round him in the flesh his chosen associates and advisors. Hän tulee keräämään ympärilleen lihallisessa muodossa valitut kumppaninsa ja neuvojansa. These will not be the ones who gathered around in those earlier simpler days. Nämä eivät ole niitä, jotka kerääntyivät hänen ympärilleen noina aikaisempina, yksinkertaisimpina aikoina. But those members of our human family who today recognize him and are preparing to work with him as far as in time them lies. Vaan niitä ihmisperheen jäseniä, jotka tänään tunnistavat hänet ja valmistautuvat mahdollisuuksiensa mukaan työskentelemään hänen kanssaan. And this is for us very important thing to think about and contemplate, because this time that we are here, the time of the forerunner, is the time where we are making ourselves available for his service, and we are showing the strength, how we are acting when we are supported, as it is said that he is protecting the aura of the group, but we are needed to be sent into difficult situations to stand now with strength and with his presence. Ja sen tähden tämä on tärkeä asia meidän pohtia, sillä tämä kertoo, kuinka meidän tulee tänä aikana työskennellä hänen läsnäolossaan seisoen vahvasti. It is a different world to which he is now planning to return, and this is largely due to the intellectual development of the mass of men. Maailma, johon hän nyt suunnittelee palavansa, on erilainen ja se johtuu suureksi osaksi ihmisjoukkojen älyllisestä kehityksestä. And ponder on why this intelligence aspect is needed, but why it is also dangerous. Pohdin myös sitä, että miksi tämä älykkyysaspekti on tarpeellista, mutta myös vaarallista hänelle. This presents him with stupendous difficulties, for the intellect of men must now be reached, and not just their hearts as in the earlier days. Tästä johtuu hänelle suuria vaikeuksia, sillä hänen nyt on tavoitettava ihmisten äly, eikä vain kuten aikaisemmin heidän sydäntään. If the will of God is to be intelligently carried out on earth, jotta Jumalan tahto voitaisiin älykkäästi toteuttaa maan päällä. We can only reflect what's going on in the world at this time. Voimme vain ajatella, mitä tapahtuu maailmassa tässä ajassa. Not even his presence is needed where he is present in the etheric plane. Voimme vain ajatella sitä, mitä tapahtuu jo nyt, vaikkei hän ole läsnä täällä, vaikkakin kyllä hän on eteerisellä tasolla. How we are acting towards each other. Kuinka me kohdistamme tapaamme ja toimintamme toisiamme kohtaan. How we are reasoning, how we are using resources. Kuinka järkeistämme, kuinka käytämme lähteitä, varantoja. How we are really in the dangerous situations for each other. Kuinka me olemme vaarallisissa asioissa toisiamme varten.
His major task is surely the establishing of right human relations in every department of human living. Hänen suurimpia tehtäviään on varmastikin oikeiden ihmisten välisten suhteiden luominen kaikilla ihmiselämän alueilla. His major task is surely the establishing of right human relations in every department of human living. Hänen suurimpia tehtäviään on varmasti oikeiden ihmisten välisten suhteiden luominen kaikilla ihmiselämän alueilla. I would ask you to use your imagination and endeavor to think out what must be the implications of the task which confronts him. Pyytäisin teitä käyttämään mielikuvitustanne ja ajattelemaan kaikkia niitä seurauksia, jotka liittyy hänen edessään olevaan tehtävään. I would ask you to ponder on the difficulties which he must inevitably face. Pyytäisin teitä pohtimaan vaikeuksia, joita hänen täytyy väistämättä kohdata. The difficulty above all of mass intellectual wrong emphasis. Ennen kaikkea vaikeutta, joka aiheutuu vallitsevasta väärästä älyllisestä painotuksesta. He, the representative of the love of God, is asked to work again in the world arena. Häntä Jumalan rakkauden edustajaa pyydetään jälleen työskentelemään maailmannäyttämöllä. Wherein his earlier message has been negated, missä hänen aikaisempi viestinsä on tehty tyhjäksi, forgotten or misinterpreted for 2000 years, jossa se on unohdettu tai sitä on tulkittu väärin 2000 vuotta. And wherein hate and separativeness have distinguished all men everywhere, ja jossa viha ja separatiivisuus ovat luonnehtineet kaikkia ihmisiä kaikkialla. So we need to take these things into our consideration. Meidän täytyy ottaa nämä asiat oman pohdintamme alle. And every day make sure that we will at least one little tiny step bring forward his mission. Ja tehdä varmaksi se, että joka päivä pienellä askeleella me ainakin menemme eteenpäin. So now we enter into our meditation. Ja nyt aloitamme meidän mietiskelymme. And go back 2000 years ago. And his mission. Mene 2000 vuotta taaksepäin ja hänen tehtävänsä. We think about the moment of Getsemanen. Ajattelemme Getsemanen hetkeä, where he alone anchored the will of God on earth, kun hän yksin ankkuroi Jumalan tahdon maan päälle. But let us visualize that we are now standing with him. Mutta nähkäämme, että nyt seisomme hänen kanssaan, hänen läsnäolossaan. That disciples are not sleeping anymore, niin että oppilaat eivät nuku enää, but we are standing with him, vaan että seisomme hänen kanssaan. We see the light which is pouring through the Christ, him starting the era of love and the approach to will of God. Hän aloitti rakkauden aikakauden ja lähestymisen Jumalan tahtoa kohtaan. We
breathe it in. Not mine, but thy will be done. Ja hengitämme sisään. Ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Master DK has been expressing some questions for us. Let us respond to them. Let us search deeply the call, the kingdom of God. Ja etsikäämme syvästi Jumalan valtakunnan kutsua. As a member of the new group of world servers, what is your specific and fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun minun on siitä sallittu tietää? Have I, in my own personal daily life, earned the right because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Stage 2. Vaihe 2. Having answered to these 3 questions in the light of the soul, let us say with emphasis, kun olemme vastanneet näihin 3 kysymykseen sielumme valossa, lausukaamme syvällä ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta.
Stage 3. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest and with what knowledge or world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet. Sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere, glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there points of brighter light. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä. Where the members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And let us try to reach all of them. Connect with them. Ja pyrimme saavuttamaan kaikki nämä ihmiset ja yhdistymään heihin. And now visualize, through the creative imagination, the vivid light of the hierarchy. Ja nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulatuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Can you recognize the vibration of that light? Voitko tunnistaa tuon valon värähtelyn? Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Let us ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista.
We realize, no matter by what name he may be called. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin. In the world, in many world religions, he is still the same great identity. Maailman eri uskonnoissa, mutta hän on silti tuo sama identiteetti. We now reflect and speculate upon his possible results. The possible results of his appearance, according what we were now, hearing what TK said. Mietiskelemme ja arvioimme mielessämme hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Lukemamme perusteella. We can question ourselves how our intelligence is supporting his coming. Voimme pohtia sitä, kuinka meidän älykkyytemme tukee Kristuksen tuloa. We can question the conditions he needs, have they been reached? Voimme kysyä niitä ehtoja, että hän voi tulla, olemmeko tavoittaneet ne? That a measure of peace has been restored, niin että tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. Is the principle of sharing at least in process of controlling economic affairs. Onko jakamisen periaate vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita? Have churches and political groups begun to clean their house? Onko kirkot ja poliittiset ryhmät alkaneet puhdistaa toimiaan? How do you think? Are you needed? Miten ajattelet? Tarvitaanko sinua? How do we think? Have we done the best we can? Kuinka me ajattelemme? Olemmeko tehneet parhaamme, mitä ikinä pystymme? Let us say the second stanza. Lausukaamme seuraava stanza. From the point of love, within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. Make Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Viratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate
your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Let us say the third stanza ja lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we have a moment to really consider practically what we can do during the coming week to further the preparations of the coming of the Christ. Nyt voimme pohdiskella niitä käytännön toimia, mitä voimme tehdä tulevan viikon aikana edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. We realize that we are a part of group of working forerunners. Muistamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. We are called at this time to act and to do our part in the plan. Meidät on kutsuttu tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmista. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And let us have 2 minutes to ponder on. Ja noin parin minuutin ajan pohdiskelkaamme.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. And let us commit ourselves in His name. Ja omistautukaamme hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And let us imagine how we stand together during the coming week and work together in His presence. Ja nähkäämme, kuinka seisomme hänen läsnäolossaan tulevan viikon aikana. There is one of the major happenings during this week. I think it is on Friday that now Great Britain is separating itself from European Union. Ja nyt maailman mittakaavassa tapahtuu suuri asia, että Iso-Britannia eroaa EUsta. This is a big setback from the point of view of the movement of union between countries. Tämä on siinä mielessä kova takaisku, jos ajattelemme maiden yhdentymistä. European Union is the effort of or started by hierarchy. Euroopan yhteisön rakentuminen on hierarkinen impulssi, and that's why we all need to support it, whatever difficulties is in this movement, vaikka mitä ongelmia tässä on, and that means that every single country needs to work out their selfishness. Ja tämä tietysti tarkoittaa sitä, että maiden tulee työstää omaa itsekkyyttään pois. What all that is going to mean in the coming future. The era of the Forerunner is ending, so we are pretty much stating our opinions and our minds in front of hierarchy. Ja koska edelläkävijöiden aikakausi on loppumaisillaan, me hyvin paljolti ja pitkälti nyt ilmennämme omaa mielipidettämme ja se suunta, minkä otamme ihmiskunnassa. And that direction that we are taking in humanity. So let us try to work as hard we can that these separatistic energies cannot intervene anymore. Ja koittakaamme tehdä kaikkemme, ettei näitä separatistisia ajatuksia, ettei ne voi tulla väliin. And we, from that point of view, we see how much we need to work. Ja sen pohjalta näemme, kuinka paljon meidän todella täytyy tehdä työtä. So let us now sound Om 3 times and dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3 omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Om. 3
We thank you again, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And we welcome again with us tomorrow morning at 6 p.m. GMT. Oh, I am sorry. It is 6 a.m. GMT, eli huomenna siis aamulla kello 8 Suomen aikaa. Please come along, and it is a webinar. So now we wish you very blessed day or blessed night, and let us stand strongly together. Namaste from Finland. Toivotamme teille ihanaa päivää ja seisokaamme voimallisesti yhdessä. Ja namaste täältä etelästä.
two, three feels God's glory. And the life is the life of all, of all, of all, of all. We follow.